toinen ja 40. 40 ensimmäinen, 40 toinen ja 40 euroa ensimmäinen toinen ja anteeksi. Ja 40 kolmas kerta. 40. Kohde numero 2. Saara Yöpöytä on siinä mestarin kynsissä. Kato, miten upea väri sisustukseen. Käy joka kotiin. Uusi pöytä ja hinta. 10 euroa, kiitokaa maksulappuja, vaan olkaa hyvä. On hienon värinen yöpöytä. Tässä tuote. Vaat yhdellä vetolaatikostolla ja tälle yöpöydälle hinta. Tarjouksia, olkaa hyvä. Kelle vitonen lähtö? Ensimmäinen. 35 toinen. 40. 40 ensimmäinen. 40 toinen. Ja 45. 45 ensimmäinen. 45 toinen.